Joo, tuolla oli noita ja... Ei siinä mennyt kuin vähän sen puuta. Oliko tässä niitä sotavasaroita? Se on tuossa... Ai. Jaha. Ei se pystyt ottamaan, mutta itsellesi tuo... No mulla oli nämä tämä... Mikä cheat-modi onkaan päällä. No, mä heitän nuo sun tavarat tuosta tuonne. Mistä tämä saapuisi päältä? Se oli sieltä... Niin. Sieltä sivusta, niin jostain pitäisi olla ne... Kun painat eteen, niin siellä on se options. Joo. Tästä oliko tässä jossain? Options sitten sieltä... mikä se nusta oli? Cheat mode, recipe mode, noin. Nyt mä saan sen sillä lailla, että se ei enää anna mulle mitään. Niin paitsi että se näyttää ne... Jep. Miten tehdään ne. Oliko tässä, muistatko, että oliko tässä mitään sotavasaraa tai tämmöstä? No tää on semmonen kuin Steel Hammer, mutta... Ainakin näkyy olevan, mutta se on se mikä pitää tehdä niille tyhmille muottihöskillä, jota minä en kyllä omisi. No mä tein täällä vähän työkaluja. Mä tein tämmösen oman pikkuplacein tänne alakertaan. Ja tää on muuten uudistunut vielä lisää. No. Täällä on kaikkea saa tuoleja tehtyä semmosia. Jep, mä teekään sitä tonne. Ootapa jos täältä ovi, niin YKK. Tästä tuli tämmönen. YKK, Ku. Ja heti cheatia jo käyttämässä siellä. En vaan jaksanut noita. Joo. No. Pitäisi löytää kaikkia niitä rakennuksia ja semmosia, että saa sieltä niitä muotteja, että pystyy rakentaa kaikkia eri aseita ja työkaluja. Jep. Ainakin ihan se mistä kuuluu hämähäkkiä, niin että ei siinä. No, Ei tuolla ollut kyllä oikein mitään. varmaan ehkä kuvataan sitten justiin niinku Battlefieldia ja GTAta ja sitten justiin tätä ja niin tää voi olla kyllä vähän tylsää sinänsä, kun Minecraftin aika pitkälti mennyt. Mutta niinku Heroes and Generalsia ja Dayzetaa ja... Joo, Raidsetä voisi kuvata ainakin. Ja miksei Battlefieldiakin. Niin. Mutta varmaan eniten niin videoita, niin tulee sitten viikonloppu siitä. Niin. Niin kouluun. Ja muutenkaan sillä lailla Fituksella ei oo oikein aikaa niinku tai ainakaan yhtä paljon aikaa arkisiin kuin mulla. Et mä saatan tehdä ehkä arkisia videoita. Joo. Jaha. Niin. Löysin sitten mob spawnerin. Mutta tyyli, että jos vaikka joku... Mitäköhän sanois joku 2-3 videota tulis viikossa, niin se olisi aika hyvä. Joo. Sehän mä muistaisin tämän luolan. Joo. Juu. Noin. Jaa. Noin. Tuolla se meidän talo oli. Mitäköhän tuohon sitten vois pistää? Uuden labeli. Onko se yhtään heittää soihtuja? Mä en jaksaisi millään ruveta tekemään niitä. Eipä oikeastaan.
Anna 4, jos saat. On tässä. Okei. Siinä. Mä oon se spawnin merkittyyn. Joo. Onko se käynyt tää ihan alas asti? En oo. Onko sulla rauta? Jossain niistä uunista pitäisi olla. Joo. Mä tässä nyt lähinnä teen. Mulla on muuten kuvattu aika kauan. No hei, kuvataan nyt vielä vaikka... Oikeastaan voitais melkein kohta lopettaa kuvaaminen. Niin Joo. meillä olisi sitten tässä kivasti sillä lailla, että 2 jaksoa puolitettuna. Joo, otapa hetki. Joo. Tosiaan varmaan semmonen, mitä sanotte, että jos siellä edes paljon on katsojia, niin jos olisi semmonen joku 2 videota viikossa rytmi, oisko se ihan niinku jeba, että just sopivasti sillä että ei tulisi liian vähän, mutta ei tulisi liian paljoakaan. Noin, joo siinä hienosti. No niin, joo. Joo. Lopetettaisiko tähän? No ei okei. Sanokko sä loppuspiikit vai minä? No en mitään muuta kuin, että tilakkaa kanavaa. Joo. Jos tykkäsitte, niin tilatkaa ja Niin. jos tykkäsitte, niin tykätkää. Jos ette tykännyt, niin älkää tykätkää. Ja jos katoitte, niin kattokaa ja morjes. Joo, moro. Joo, hei.